Taisi olla instant aseen vaihtuminen, että yhtään taukoa. Vähän niinkö Instagram? Instagrammina. Kylläpä se piilos. Kiinni jäit. Se on vissiin meidän puolella toi jollain Niin taitaa olla se Joo. kilka. Okei, ei tarvitse vielä vahtia puukkoa. Oho! Sä täällä kaikki on. Pick up the railgun. Meikä tää juoksee vaan näin. Mitä vittua? Oli makosa tappo. Mä en nähnyt mitään kun tää zoomaa niin kauas tää railgun. Mitä? Kuinka lähelle tällä pystyy sammumaan? Mä en saa tällä railgunilla niinku pitkin. Kui vittu? Missä? Ja... Mitä? Miksi? Mitä helvettiä? Sammuit hei! Mulla on tää hirveä zoomi tässä ja tää pitää ladata ennen kuin tällä voi ampua, niin sä juoksit siinä aikana minun eteen. Saatana. Eikä mennä siitä ovesta, jos ei toinen tähtää. Älä tähtäile. Kyllä minä tähtäilen nyt. Koska fuck you. Siis ei! Mitä? Miten tällä railgunilla pitäis saada ketään? Tää on mun nuuppeja. Et sinä tuu just nyt pois sieltä. Yllättäen pitkään kestää. Joo. Eikö se oo vissiin saanut puukossa tyyppi, kun ei enää kuulu ääntäkään? Eiks. Mä vähän hämmennyin, kun oli ruumis, joka leijaili maassa silleen, että se niinku oli vähän niinku semmoisella niinku oikein semmonen kevyt tuulen mukana vaan heilu. Ei se auta, kun tällä railgunilla vaan posouttaa menemään, niin mä yhtään saa tällä tappoja. Joo. Ei kukaan. Hei. Railgunimies kuoli. Tää on aivan hanurista. Tää on oikeesti aivan. Vittu. Nyt. Se oli oma! Ei, mä en saa tällä oikeesti... Jaa, tuolla No niin. justiinsa näkkii, kun joku puukotti. Vittu saadana. Ei jumalauta tuo railguni.